Moikka vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Mä oon pahoillani, jos tämän videon äänenlaatu on vähän huono, koska täällä tuulee. Voitte minun takanani nähdä aivan älyttömän ihanan lumikasan, mutta älkää katsoko sitä. Tämän videon aihe on siis Kiss, Marry, Kill ja tämä on niinku Harry Potter-hepuista. Oletettavasti mä en voi editoida tätä videota silleen, että tälle tulisi esim. Niitä kuvia ja sitten tänne niinku niitä vastauksia, mitä mä sanon. Ja mä vaan laitan niitä tekstejä, että niinku vaikkapa Dumbledore bla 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 ja Sirius ja bla bla silleen. Mut aloitetaan. Dumbledore, Sirius musta ja Kalkaros. Kalkaros, Kiss, Sirius musta, Mary ja Dumbledore, Kill. Anteeksi. Ui. Oot se joku ampiainen? Ei, en mä haluu sua tänne. Toivotaan, että tää ei tuu toistumaan. Luna, Sirius musta, Harry Potter. Luna, Kiss, Sirius musta, Mary ja Harry Potter, Kill. Luna, Hermione, Voldemort. Aloitetaan siitä, että Voldemort, Kill. Ja sitten vaikka Luna, Kiss ja Hermione, Mary. Draco Malfoy, Hagrid ja Sirius musta. Hagrid, Kill, Draco Malfoy, Kiss ja Sirius musta, jälleen kerran Mary. Hermione, Ron ja Harry. Hermione, Kiss, Ron, Mary ja Harry, Kill. Dudley, Petunia ja Vernon. Aloitetaan siitä, että mä vihaan näitä kaikkia, mutta jos olisi pakko, niin... Tää oli ihan vaikea. Okei, Dudley, Mary, Petunia, Kiss ja Vernon, Kill. En tiedä, tää on tosi vaikea. Siis tää on näistä kaikista vaikein, koska mä rakastan näitä kaikkea heppuja yli kaiken. Ja tää on Sirius, Lupin ja Snape. Okei, valitettavasti nyt Sirius häviää tämän Sirius Kill, Lupin, Mary ja Snape Kiss. Pimento, Voldemort ja Draco. Voldemort Kill, Draco, Mary ja Pimento Kiss, valitettavasti. Mun mielestä se on kuitenkin parempi kuin Voldemort. Ja Voldemort on vielä kaiken lisäksi aika ruma. Ron, Draco ja Neville. Neville, Mary, Draco, Kiss ja Ron Kill. Tässä oli tämä video ja toivottavasti tykkäsit tästä. Ja joo, eipä mulla muuta, joten heippa ja me nähdään sitten seuraavassa videossa.